jäi. Mietin hiljaa mielessäin, mitä sitä kertoisin, kysyjille vastaisin. Kertoisinko köyhyyden, laulatessa ovien, vai sen kaiken rikkauden, kunnes tiesin vastauksen. Sininen on taivas, siniset on silmänsä sen. Siniset on järvet, sinisyyttä heijastaen. Valkoinen on hanki, valkoiset on yökkesien. Valkoiset on pilvet, lahvaa on taivaan silmänsä. Tohikko ne jättää standi äitin hoteessa? Lähelle istumaan nimittäin Raahen. Teatteri tulee antaa seuraavan näytöksensä. Mikrofoni on ilmeisesti päättynyt, jos sitä tahtoo, jos aloittaa, mistä mikrofoni tulee tapahtumaan. Ja toinen keskustelu. No
sitä Euroopassa, niin hieman on tullut historiaa.
No niin, on. Kehikko on ja puhutus käy. On se kyllä kovaa kyllä. Mitä tuumataan täällä yleensä? Täältä näkyy aika hyvin. Ja sitten täällä on autollaan toistaan kiltaisuutta siellä takia. Janne nousee ylös sieltä, niin kuin haaneta Jannelle jätkiin suhtaan. Iso kuuletaan se kukuun ja vielä kolme kokoomuksesta. Oh, my God.